Terve. Tarvitse varausnumeroin? Ei, ainoastaan Markon henkilökortti. No sit tää olikin helppo. Joo. Meillä on kaksi Markoa. Heikkinen. Joo. Lappi. Niin, joo. Ja Riku, olkaa hyvä. Kiitos paljon. Hyvää matkaa. Kiitos. Kiitos. Monelta pääsee laivaan? Sitten kun ne saa purettu, kyllä se voi mennä siihen puoli yhdeksäänkin. Ah, kuitenkin niin kauan? Joo. Joo. No menee, mitä menee. Vielä voi poistua, mutta jos saa jää sisäpuolelle, niin sitten... No ei se. Jos haluaa vielä hyttiä vaihtaa, voiko se tehdä laivassa? Voi tehdä, joo. Tää
it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. I never wanna fall away or lose my sight. Am I hanging on too tight? For me, it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. I never wanna fall away or lose my sight. Am I hanging on too tight? For me, it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light. I never wanna fall away or lose my sight. Am I hanging on too tight? For me, it's just the thought of you that sets it right. Baby, you're my light.
kuuluu videolla tää vihellys, koska toi on niin... Mä en oo ikinä kuullut tommosta ääntä.